When we talk about marathon skiing, we can't ignore the living legend, Pauli Siitonen. They even named a ski technique based upon him. And now we're going to meet the man face to face. No niin, terve, terve. Terve. Tässä täällä menee. Tervetuloa. No niin, kiitos, kiitos. Täällä on vastassa tämmöisiä. Joo. Koirakin tulee. Niin, petokin tulee. No Pauli Siitonen, sä oot kyllä tämmöinen pitkän matkan hiidon legenda niin sanotusti, mutta jos nyt vähän mietit uraasi, niin tuleeko heti joku semmoinen kohokohta sieltä mieleen? No kyllä se on Vaasa Loppetin voitto, se on ihan ehdoton, että se ei muut ole lähelläkään sitä. No se on kuitenkin maailman ehkä arvostetuin hiihtokilpailu, kuitenkin arvostetuin pitkän matkan hiihtokilpailu. Ja mun voitto sattui vielä sellaisen hyvään aikaan, eli 50-vuotisjuhlakilpailun voitto. Niin kyllä se vielä sitä korostaa, sitä voittoa. Ja onhan mulla hyviä saavutuksia, on siellä Finlandia-voittoja, Marsialonga-voittoja, Dolomiten, König-Ludwig-Lauvi-voittoja, useitakin, mutta Vaasa-hiihto kuitenkin, se varmasti tulee joka puolella niin ensimmäiseksi esiin. Paitsi että Suomessa sitä Finlandia-hiihtovoittoja, niitä sitten muistellaan, mutta kyllä mä kuitenkin uskon, että se, jos jotain jää jäljelle minusta urheilijana, niin kyllä se on se Vaasa-hiihdon voitto. Mitä tuo Finlandia-hiihto sulle edustaa? No se on suomalainen hiihtokilpailu ja siihen aikaan sillä oli se oma hohtonsa, kun lähdettiin sieltä Hämeenlinnasta ja tultiin Lahteen ja kyllä Finlandia-hiihto sillä lailla on arvossaan, niin olihan se siihen aikaan, niin siellähän oli yleisöä valtavan paljon ladun varrella ja sai kannustusta. Maalissa oli valtavasti yleisöä, että nyt on minun mielestä menty vähän taaksepäin, että toivottavasti lähdettäisiin siitä nousemaan sitten taas. Jos sä mietit Siitonen Srit, puhutaan Siitonen Potko, ja mut itse oot sanonut, että sinä sitä kuitenkaan kehittänyt, mutta miksi juuri sinun nimeä kantaa yksi potkuinen luistelu? No minä olen sitä miettinyt monta kertaa, ja en ole oikein osannut siihen vastata mitään. Mutta nyt sanoisin sillä lailla, että se on varmasti lähti siitä, kun mullahan oli jo melkoinen pitkän matkan hiihtäjän meritti, kun siirryin sinne Keski-Eurooppaan. Mä olin jo voittanut Vaasa-hiihdon ja olin ollut olympiaedustaja. Nyt sitten, kun tuli nämä uudet muovisukset ja siellä Keski-Euroopassahan nämä kelit vaihtelee, saattoi olla illalla vesisadetta ja märkää ja aamulla voi olla pakkasta ja monta astetta. Ja samallahan oli kehittynyt nämä ladutkin, että ne ajettiin isoilla alppikoneilla leveitä latuja, niin näissä muovisuksissa ei pysynyt voiteet tällaisella kelillä. No siinä ei muuta mahdollista ollut, kun lähdettiin potkiin sieltä sivusta toisella jalalla ja sitten kun se väsy vaihdettiin toista ja kaikkihan sitä teki samaan. Mutta varmasti se oli sitten yleisön silmissä mun nämä aikaisemmat menestykset ja sitten mä yleensä halusin johtaa niitä kilpailuja tai olla ihan siinä kuitenkin kärjessä ja sanoisin, että aika usein oli siellä johdossa, vaikka en sitten aina voittanutkaan. Niin siitä ne vaan yleensä jollain lailla nimesi sen minun nimeni mukaan tämän tyylin. Ja oishan se voitu nimetä joksikun luistelutyyliksi ilman nimeä. Että se siinä vaan on ongelma, että joku minussa täytyy sitten herättää huomiota siellä. En tiedä, oliko se mun välitön käyttäytyminen, että mä olin valmis joka paikkaan, mihin pyydettiin. Ja tavallaan olin aika hymyileväinenkin siihen aikaan. Niin mysteeri se kuitenkin on, mutta näin siinä vaan pääsi käymään. Eikö se hieno asia, että no, sun nimeä kantaa? Onhan se tietenkin hieno asia. Se on ehkä, että nämä nykyhiihtäjät, me ollaan niin kaukana noista harjoitushommista, niin meillä on ollut niin erilaiset nämä systeemit, että ei mä usko, että nykyurheilijat pystyisi toteuttamaan sellaisia harjoitusjuttuja, mitä meikäläiset aikanaan teki. Ja sanopas joku esimerkki, minkälaisia harjoituksia teit?
No sanotaan, jos olin leirillä Rukalla tai Lapissa, niin ei se yksikään päivä jäänyt sinne alle 60 kilometrin, eikä siinä välillä syömässä käyty. Aamulla lähdin ja sitten, kun oli se tietty määrä 60 vähintään takana, sitten saunaa ja sitten ruokailu. Että siellä mentiin sitä kumiteräsaappailla ja tietysti lumen aikaan suksilla. Että mutta ei nykyään, ei kuka lähtee tällaista tekemään. Miten tankkaukset kisoihin ja miten kisojen aikana silloin syötiin ja juotiin? No mä olin sellainen yltiöpä, en mä nyt juuri niin tankkauksesta välittänyt, että kyllä tosiaan hyvin tuli syötyä ja sitten niitä leivoksia ja suklaata, sitä tuli sitten pikkusen korostetusti syötyä illalla ja niitä oli suklaapaloja sitten mukana tuolla matkalla, että Ei keelejä, enkä mä uskonut mihinkään tankkauksiin ja olisiko se edes toiminut, kun 13 viikonloppua peräkkäin oli aikanaan mullakin pitkämatkan hiihto. Ja siihen viikolla vielä kaiken näköisiä kilpailuja, niin tuskin siinä olisi mitkään tankkaukset auttanut. Piti olla vaan valtavan kova pohjakunto. Pohjakunto piti olla kova ja totta kai kyllähän ne verottaisi, jos hiihdetään 13 viikonloppuakin tuollainen ylipitkä matka. Niin varmasti se jossakin tuntuu. No sehän on selvää, että täytyy tulla ne sitten. Vielä vähän tuon tankkaukseen. Miten sitten, mitä te joitte? Kyllä kuitenkin juoda pitää, oliko mustikkasoppaa. Miten siihen aikaan juo kisan aikana? No mustikkasoppa oli se ensimmäinen. Se mulla ainakin oli hyvä. Ja nyt jos Vaasahiirustakin, niin siellähän sitä oli. Lowbersoppaa, niin sitä siellä oli. Ja nyt Vaasahiihto, niin mullahan ei siellä ollut omaa huoltoa koskaan, että sieltä mä järjestäjin tuota pisteestä sain aina juotavaa, mitä sai. Mitäs tähän loppuun, ennen kuin mennään katsomaan palkintoja, mitä sä nyt mietit, että mitä sulle sitten hiihto on kaiken kaikkiaan antanut? No sanoisin, että kyllä se paljon mielihyvää on tuottanut, että työn ohessa niin kyllä se todella siitä paljon on ollut hyvääkin tarjolla tällä hiihdolla. Vaikka tietysti onhan se paljon vienytkin. Et onhan se vienyt uralla etenemiset ja kaikki täysin ja eikä se aina herkkua sillä työpaikallakaan ole ollut, mutta kyllä se on paljon antanut. Ja paljon on saanut kiertää maailmaa, että tuskin sieltä Venäjän rajalta Korvesta lähtenyt poika, niin tuskin se olisi tuolla kiertänyt ympäri maailmaa niin paljon kuin minäkin olen saanut kiertää. Ja onhan sitten vielä tänäkin päivänä, niin kyllä aina kun menen tuonne palkintohuoneeseen, niin on se kiva muistella niitä. Tässä on yksi arvokas palkinto Paulin palkintokaapista, nimittäin ensimmäinen pitkän matkan hiihdon voittopokaali vuodelta 72. Pauli, mikäs tämän tarina on? No, pääsin pitkän matkan hiihdoille. Hiihto on vihdoin viimein. Ja tämä oli Marsia Longa, johon mentiin suurella porukalla Suomesta ja menestystä tuli ensimmäinen palkinto. Heti saman tien. Saman tien. Sulla on paljon täällä nyt pokaaleja, ne on jokaisella mielenkiintoisia tarinoita. Käännäpäs pikkasen vähän läpi näitä. Laitanko tämä tähän näin? Niin. Painavia. Eli tässä on niinku sarja, missä on samasta kisasta. Kyllä, kyllä. Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Ja 4/4. Okei. Sä mainitsit, että tämmöinen samanlainen on niinku Mauri Joltillakin vai? Kyllä, kyllä. Mikäs tuo kotka tuolla? Se on König Ludwig Lauhin voittopalkinto. Mhm. Siellä oli aina tuollaisia puuveistoksia ja mulla on niitä 6 kappaletta. Okei. Erilaisia puuveistoksia, tuollaisia melkoisen kookkaitakin. No mites tämmöisiä kuin isoja palkintoja, mites näette, että ne oikein tuotte kotia? Hän tuommoista ihan matkalaukkuun laitetaan. No minä liikun Ruotsissa aina omalla autolla ja sinnehän mahtui kyllä. Paitsi tuo kello tuolla, se tuotiin sitten muuten.
No mites Keski-Euroopasta? Lähettikö ne perästä sitten vai? Ei, kyllä ne siellä vaan tuotiin matkatavaroiden mukana nämä pokaalit. Kaikki nämä pokaalit on sieltä tuotu matkatavaroiden mukana. Yksi mieluisimpia on täällä. Tämä on mun pitkän matkan uran viimeinen voittopalkinto, jossa sen aikainen maailman huippuhiihtäjä Bill Kohkin hävisi. Aivan. Olympiamitalisti ja maailman voittaja. Kyllä, kyllä. Tämä on Kanadasta. River Rouge 81, eli mä olin 43-vuotias silloin. Kovasti oli puuveistoksia siihen aikaan. Siellä oli. Saksassa se oli aina puuveistos. Puuveistoksista puheen ollen, niin täytyykin nostaa tämä. Eikö tässä ollut mielenkiintoinen tarina? Tämä on tämä Vaasaloppetin. No siinä se tuli nyt sitten, että tätä pidän arvokkaimpana palkintona. Niin. Tämä oli jonkun amerikkalaisen veistäjän. Amerikkalaisen puuveistäjän hän tai palkintojen jaossa ilmoitettiin, että hän olisi Amerikan niin kuin lahjakkain tai paras puuveistäjä siihen aikaan. Mm-hmm. Taiteilija. No niin, tässä on sulla ilmeisesti Vaasaloppetin 79 suksi, että tälläkö sä sen kovimman aikas teit? Tällä tuli hiihdettyä Vaasahiihdon kovin aika, 405 oli aika ja harmittavalla tavalla menetin voiton aivan omaa huolimattomuutta tässä kilpailussa. Eli sä niin kuin rupitko tuulettaa vähän liian aikaisin vai mitä siinä kävi? Mä olin jättänyt sellaisen 13 hiihtäjän porukan jotain 2-3 kilometriä ennen maalia ja tullaan sille viimeiselle pitkälle suoralle, jossa on yleisöä molemmin puolin ja tulin sinne suoralle ja katsoin taakse ja katsoin, että kaukana ovat, nyt on minun toinen voittaja. Sitten siinä välillä jo huiskuttelin käsiä ylöspäin ja eikös mitään, kun oltiin maalista, ei enää ollut 10 metriä, niin Uula Hassis oli rinnalla ja mitään ei voinut tehdä. Se oli kyllä aika ikävä muisto, mutta eihän sille hiihtää, pitäisi loppuun asti. Niinhän se on, mutta onneksi voitto kuitenkin tuli. Sekin on.